Väite 3. Aitoon datalla johtamiseen on vielä pitkä matka. Rakennusalalla on totuttu siihen, että data on hajallaan monessa muodossa ja eri alustoilla. Jatkuvuus ja älykkyys puuttuvat ja aidosta datalla johtamisesta ei voida puhua. Tilanne voi tuntua turhauttavalta, sillä tarvittava teknologia on jo olemassa. Usein suurin haaste onkin se, että vanhasta halutaan pitää kiinni ja pelätään uutta. 4D-suunnittelua hyödyntämällä moni pelko osoittautuu turhaksi. Yksittäisen hankkeen johtamisesta on mahdollista päästä laajempaan datalla johtamiseen. 4D-suunnittelun kautta johdetuista hankkeista muodostuu jatkuma, jossa oppimista tapahtuu myös hankkeiden välillä. Pelkän rakentamisen johtamisesta päästään myös suunnittelun johtamiseen, ja koko kokonaisuus toteutetaan samalla systematiikalla. 4D-aikataulutusta voidaankin kuvata oppikirjaesimerkkinä datalla johtamisesta. Suunnitelma ja sen valvonta tehdään perustuen matematiikkaan. Yhteiseen 4D-näkymään tuodaan aikataulu-data kiteytetysti johtamista helpottavassa muodossa. Selkeät, myös matematiikkaan perustuvat mittarit auttavat toiminnalle asetettujen tavoitteiden saavuttamisessa. Samalla hankkeiden laatu paranee, kun oppiminen voidaan viedä seurannan kautta projektista toiseen. Kumoan siis esitetyn väitteen. 4D-suunnittelun avulla aito datalla johtaminen on mahdollista vaikka heti.